Sä kysyt sitten, mikä on pornolehti. Joo. Oi! Saatana! Mitäs sä teet? Luen Pirkkalehti. Niin. Mitä minä sit eikö sanoa, mikä on porno, kun mä oon kuullut joskus kaverilta. Mikä? Mikä on porno? Mikä? Mikä on porno? Ei jos ei kerro tuolle äidille sitten pitää. Joo. Tää tulla vähän runtua isä. Joo, mä en kerro, mä lupaan. Lupaatko? Lupaan. Joo. Me poika leikkimään. Mä ostan sulle jäätelöstä. Ei kun kerro. Mä haluan tietää mikä on porno. Se on kuule. Se on sellainen juttu kun tossa on tuolla puupino, niin puupino laittaa, niin se niin tekee pornoa. Äiti! Äiti!